Pisteet Portion Boysille. He saavat 124 pistettä. No niin, 124 pistettä Suomen kovimmalle bilebändille Suomen kansalta. Olkaa hyvä, onnittelut. Seuraavaksi annamme pisteet Robin Packalenille. Hän saa 81 pistettä. 81 pistettä. Robin, se ei nyt tänä iltana riittänyt voittoon, mutta siis esitys jää kyllä mieleen. Seuraavaksi annamme pisteet Benjaminille. Hän saa 32 pistettä. Mitä? 32 pistettä, Benkku. Mä luulin, että tulee 300. Mitä nää hilloo näitä pisteitään? Seuraavaksi annamme pisteet Keiralle. Hän saa 91 pistettä. Onnittelut Keira, se on hieno pistemäärä. Se megapotti on kyllä vielä tulossa. Se on jossain vielä nyt. Seuraavaksi annamme pisteet Kuumaalle. He saavat 63 pistettä. 63 pistettä. Mitä täällä tapahtuu? Näitä pisteitä on vielä paljon jakamatta. Seuraavaksi annamme pisteet Lexandralle. Hän saa 24 pistettä. 24 pistettä. Nyt. Mun matikkapäällä sanotaan, että tilanne näyttää jo hyvin selvältä, mutta onks mä väärässä? UMK:n voittaja ja seuraava Euroviisu-edustaja on aivan tuota pikaa selvillä. Se on joko Portion Boys tai Kääriä. Viimeisenä yleisöpisteet lisätään Kääriälle. Hän sai kansainvälisiltä raadeilta 72 pistettä. Yleisöäänien jälkeen hänen lopullinen pistemääränsä on nyt tuntuu siltä, että sieltä olisi pakko tulla aivan järjetön potti Kääriälle. Onks tää nyt selvää vai ei? hänen lopullinen pistemääränsä on 539 pistettä. Wow!
539! UMK voittaja ja Suomen seuraava Euroviisu-edustaja. 539 pistettä Kääriä! Nähdään tämmösiä Blind Channel-tason lukuja. Aivan uskomaton määrä pisteitä. Mut hei, tänään Jere, sä oot se mies ja sä vaihdat Eurohavat nytten Euroviisuihin. Onhan nyt kaikki baarit varmasti tänä iltana. Oothan te valmiita, koska pinakoladet saattaa nimittäin nytten loppuun.